Veikkausliigaottelu täällä Hietalahden Elisa stadionilla VPS Roks päättyi 0-1. Joskus sanotaan näin, että kun voitto tulee, niin kotimatka lyhenee puolella. Tämä oli aika tasainen vääntö, mutta Roks teki sen yhden maalin ja se riittää 3 pinnaa. Ei, mun mielestä pelataan. Tai jos lähtee siitä, niin kaikki on tasaisia pelejä, että se ei hirveästi voiteta pelejä niin, että tehdään monta maalia enemmän kuin vastustaja. Ja mikään peli ei ole semmoinen, missä vastustaja on niin täysin selvästi toista parempi ja pientä marginaalia pelejä. Ja niin se oli tänäkin. Ja suhteellisen tyytyväinen, kun pelataan siihen meidän maaliin asti. Ja sitten ehkä se on semmoista niin rutiinin puutetta, mikä siinä sitten niin tietyllä tavalla näkyy. Että vetäydetään ihan liian alas puolustamaan, mikä ei missään nimessä ollut tarkoitus. Ja ongelmia saada paria syöttää omille. Sitten me päästään ihan hyvin siihen mukaan taas uudestaan ja pidetään pitkiä hetkiä palloja. Ja jokunen tilanne siitä, mistä olisi tullut naulata peliä. Ja totta kai Vepsulla sitten lopussa pari hyvää paikkaa myös tasoittaa, mutta samalla tavalla meillä oli siinä naulata. Mutta niin siihen meidän maaliin asti se viimeinen 10-15, niin se oli mun mielestä meiltä ihan hyvä mukiminen esitys ja ollaan Vekalaakson paljon boksissa. Vastustajan boksissa lähellä sitä 1-1, että päästään niistä vielä ohi tai saadaan ehkä vähän isompi etu siihen 1-1 tilanteeseen, niin silloin pystytään luomaan vielä enemmän maalipaikkoja, mutta niin kuin pitkä reissu meille, niin isot 3 pinnaa kaiken puolen. No niin. Petteri Vuorella. Kerropa ihan itse. No se on raskasta silloin, kun ei tule voittoja ja taistellaan pelit. Ja eka puoli aika, niin oli mahdollisuuksia taas. Aloitettiin ekat minuutit ihan hyvin ja sitten se ote vähän katosi. Ja tuntuu, että näissä peleissä, mitä on ollut nyt viime aikoina, niin sen pallon pitäminen on ollut suht tärkeää, koska saat pitkiä hyökkäyksiä. Sitä kautta sä pääset tilanteisiin puoli ja toisi. Ja viime pelikin oli sellainen. Puoliajalla mun mielestä se, mistä me puhuttiin ja sovittiin, niin toimi suht hyvin ja me päästiin sillä tavalla, kun me haluttiin, mutta Roks teki sen yhden maalin siihen heti suht alkuun ja se vähän hankaloitti. Sitten me vaan jatkettiin sitä, mitä me oltiin sovittu ja päästiin lähemmäksi mun mielestä ja syvemmälle Ropsin maalia, mutta ei vaan niin kuin riittävän lähellä niin, että saa pallon viivan yli. Siinä mielessä raskasta, kyllä. Rops pääsi sinne tokalla puolelle, me saatiin painetta sinne, niin sitten ne pääsi ylös muutaman kerran. Ja vähän pidempiä jaksoja heittojen kautta tai jotenkin muuten sai pidettyä ja omalla tavallaan huilattua ihan hyvinkin. Mutta ei tyytyväinen. No kummassa päässä on ongelmaa? Puolustuksessa vai hyökkäyksessä? Varmasti ne liittyy toisiinsa niin kuin omalla tavallaan. Jos hyökkää hyvin ja tekee hyökkäyksiä hyvin, niin sitten pystyy puolustamaankin helpommin. Ja sitten jos on lyhkäisiä hyökkäyksiä ja vastustaa hyvä pallon, niin sitten mä puolustan paljon. No niin, menee kuitenkin vähän käsi kädessä. Juuri näin. Sitten tiedotusvälineet. Kysymyksiä. Joo, Gustav Westholm. Petri, där i första halvlek så verkar det ganska tydligt att Rops kom en hög press. Var det ett problem för er att komma ur den där pressen? Hade ni något lösningar på det eller tänkte ni alls på det? No, vi tänkte på det att den var mellanåt på den hög, men inte hela tiden tyckte jag. Att de försöker alltid som alla lag och sen om man kommer ut så slutar de med det. Och vissa gånger lyckades de med det helt okej och fick fast oss. Första halvlek så var Hauki och Leidi på vänsterkanten i matchen handbollen, så det fanns nog rum att spela. Men det är klart när trycket kommer så kanske man sätter längs samma sida bollen och så vidare. De fick fast oss några gånger i den, men att vi kom också igenom där någon gång och vi skulle kunna utnyttja kanterna i första halvlek lite bättre. Att jag tyckte att de var öppen och det var det som gick igenom i halvtid och i andra så fick vi tryck ner i med att använda hela bredden på plan tyckte. Men de fick ett mål där sen. Så. Det var just så lite ut som att du har gått tillbaka till en lite trebackslinje med höga wingbacks att kunna få den där ytan på kanterna, men den utnyttjades ju inte i anfallsvägen överhuvudtaget i första, ja. Kändes det som. Ja, och det var det vi gick igenom alltid då. När de spelade med en fyrbackslinje så då var det ganska tätt och smalt
så då är det bara att egentligen vi har vissa grejer vad vi gör då, så att man slår rutan dit och så händer det vissa grejer, eller så slår man in bollen med inlägg och i andra så startar vi, så tyckte jag fortsatt efter det målet också, och det är lägena kom via det också, men att i första så gjorde vi inte, vi spelade in mera i mitten och vi hade några bolltapp också där in i mitten, varifrån de kontra sen. Men nu har det kommit en del kryss av det här andra oavgjorda matcher och sen förlusten förra veckan mot IFK Mariehamn i cupen. Nu är en förlust. Känns det på något sätt jobbigt? Börjar det kännas liksom tungt för laget? Jag har svårt att säga ännu att hur tungt det blir. Hittills har det gått, har vi inte haft några problem med det. För alla har varit så fokuserade och vi har spelat jämna matcher och skapat lägen också oavsett vem vi har spelat emot. Så att, inte tungt hittills. Jag tror att IFK-matchen har varit som tyngst hittills, för det var som tror jag man har skaffat en målbild om en final och vet, man har gjort en massa grejer före. Och då är det som tyngre. Och, men klart att det är tungt nu, det hör till också att det är tungt. Vi är människor så att det ska kännas tungt också, men sen är det frågan om hur du gör efter det. Vi tar nog val här inte, utan vi har pratat om det. Vi tränare har lovat spelarna i år vad vi ska göra åt dem och vi håller fast vid det. Gick vi igenom nu också, vi tar man val på det sättet. Och som tränare är man ganska inriktad sen när vi fortsätter träningarna efter den här matchen att gör det vi ska göra och förbereda spelarna så att de är så förberedda som möjligt för matchen. Och då blir fokus dit. Onko lisää kysymyksiä? Selvä. Kiitos.